Buenas täältä Argentiinan Barilochesta. Taustalla näkyvät Andien vuoriston reunamat, eli olemme täällä Patagoniassa. Ajattelin kertoa, että mitä mä täällä teen. Olen siis Etelä-Amerikan kierroksella ja tulin Barilocheen sen takia, että olen tekemässä kirjaa natsien paosta Etelä-Amerikkaan toisen maailmansodan jälkeen. Mulla on ajatuksena kirjassa, että mä käyn näillä paikoilla, missä natsien tiedetään asuneen ja työskennelleen ja missä heitä on sitten saatu kiinni. Tarkoitus on jossain vaiheessa laittaa näitä natsin metsästysvideoita tonne mun Finland Man Travels-tilille, Instagramiin, TikTokiin, YouTubeen. Olen nyt tähän mennessä käynyt Argentiinassa ja Uruguayssa ja Paraguayssa ja seuraavaksi lähden Ecuadoriin, mutta nyt täällä Barilochessa, natsien paratiisissa. Ja näillä Barilochen kaduilla sitten käveli sellaisia kuuluisia tunnettuja natseja kuin esimerkiksi Erik Priepe, Josef Mengele, Adolf Eichmann, Reinhard Kops. Mä olin eilen täällä Barilochessa natsikierroksella, oppaan kanssa kierrettiin tuossa keskustaa. Kadun toisella puolella asunut Erik Priepe ja toisella puolella Josef Mengele aina täällä käydessään. Kohta parin tunnin päästä olen menossa haastattelemaan yhtä paikallista kirjailijaa, joka on kirjoittanut paljon natseista, ja hän on kirjoittanut myös siitä, että miten Adolf Hitler asui täällä Barilochessa toisen maailmansodan jälkeen, ja täällähän on Hitlerin vanha kämppäkin. Täällä elää hyvin vahvana sellainen folklore, jonka mukaan Hitler ja hänen taloudenpitäjänsä Martin Bormann olisivat elelleet täällä Etelä-Amerikassa mukavasti vuosikausia, mutta mitään semmoista niin kuin vahvistettua näyttöä tästä ei ole olemassa. Calle Garibaldilla Buenos Airesissa, jossa Adolf Eichmann kidnappattiin, Mossad kidnappasi hänet ja toimitti tuomiolle Jerusalemiin ja hänet siellä sitten hirtettiin. Sitten kävin Montevideossa Uruguayssa katsomassa taloa, jossa Mossad murhasi natsin nimeltä Herbert Kukurs, ja sitten siellä mökissä neljä Mossadin agenttia, jotka ovat riisuutuneet alushoususilleen, niin murhasivat Kukursin hyvin verisesti. Ja näitä Mengelen kämppiä on täällä pitkin Etelä-Amerikkaa nyt tullut jo varmaan kymmenkunta tullut jo katsastettavaa, mutta tarkkojen osoitteiden löytäminen on ollut aika moisen työn takana. Olen puoli vuotta penkonut erilaista lähdekirjallisuutta, mitä on natsien paosta Etelä-Amerikkaa olemassa, ja tutkimuksia, plus sitten mitä löytyy mediamateriaalia espanjankielisestä mediasta, arkistoista, CIA:n tiedostoista, Argentiinan vastikään avaamista tiedostoista, ja etsinyt näitä osoitteita ja koittanut paikallistaa niitä, ja se on ollut aikamoisen työn takana, että kyllähän niitä löytyy, mutta sitten pitää oikeasti kaivaa. Ja sitten kun tulee paikan päälle, niin voi todeta, että ei täällä ole yhtään mitään. Eli osoite on ollut aivan väärin. Tuolla kun mä lähdin käymään Miramarissa, jossa oli tieto, että siellä asui tämmöinen natsi kuin Walter Kutschmann. Se oli 50 kilometrin päässä mun majapaikasta. Lähdin ajamaan sinne Uberin kanssa ja menin siihen osoitteeseen, mikä oli näissä Argentiinan avaamissa arkistoissa ja mikä oli mediassa. Kuvasin sitä rakennusta ja kuvasin sen joka kulmasta ja sitten palasin takaisin majapaikkaan, ja seuraavana päivänä sitten sain eräästä lähteestä tietää, että se olikin se viereinen talo.